No mä tiesin, että tää tulee. Minkä kokoinen se oli? Oli se nyt aika isot lehmät. Oli se isompi ainakin kuin toi mun. Niin, oli se nyt varmaan aiko. Ottaispa uudestaan. Mä kuvaan tän. Kuin, näin, on, niin se otti taas kiinni siitä! Mitä? Mitä ottaa kiinni? Mitä ihmettä? Siellä on ison kalan väsytykset ilmeisesti kesken. Vaanko? Se on ihan hyvä, se on mitallinen. Siellä lepää. Mikä lepää? Yes! Meidän pitää sopia, että mikä on minimi ja koko, mistä saa huutaa rock and roll. Kieli jonko. Ei ollut yhtään feikki. Ota uudestaan. Täällä on joku karvalinssis. Laini. Kakista se ulos nyt. Ei pystä. Uudestaan. Mä naurattaa liikaa. Ootas. Noniin. Voi hemmet. Odotan nyt. Ei pysty kamera kastoon. Nyt. Keli jonkun morsian. No niin. Oliko mulla mikrofoni päällä? Olihan se mikrofonikin päällä. Ammattimaista tubettamista. Toinen treenipäivä. Tänään on vähän tämmönen sateinen ilma. Mutta mä ajattelin, että nyt ensi alkuun voitais lähteä koittaa vähän eri mestoja. Mutta joka tapauksessa tuulen suunta on ehkä hieman vaihtunut. Mä uskon, että se vaikuttaa vähän siihen, että missä ehkä ne kalat on. Mutta lähdetään katsomaan. Toivottavasti saadaan jotain, koska huomenna on haukihaasteen ensimmäinen kisapäivä. Ja siitä tulikin mieleeni, käy seurailemassa Veksua, Veksun kanavaa, Veksun IG:tä, mä pistän linkit tonne alle. Ja sitten muista ottaa Facebookin tapahtumasivu, haukihaaste. Eikö se ollut 13.6? Joskus silloin, en mä tiedä, mutta Facebookissa on tapahtumasivu, josta löytyy, että mistä on kyse, sinne tulee materiaalit. Jos et jaksa sitä käydä ottaan seurantaan, niin tää YouTube-kanava on aika hyvä, ja Veksun myös, ja sitten meidän IG:t. Niin pysyt varmasti kärryillä, että milloin tulee ja mitä tulee. Ja muista pistä peukkua, muista jakaa, kommentoida, haluatko nähdä lisää tämmösiä, kaikkea sitä meininkiä, niin sitä suuremmalla todennäköisyydellä saadaan näitä sitten lisää jatkossa. Nyt lähdetään vesille. Anna kommentit eilisistä kaloista, niin mä olisin sanoa kalasta, mutta sehän joo, on. Joo, 5/5. Monta? No voi hitto. Ei näin. Mikä on tunnelmat eilisten kalojen jälkeen? 5/5. Paasaukset. Otetaan kuriositeettina parit hauet tästä näin. Ota paasaukset sitä. Pallaspaasaus. Saaks vetää pallaspaasaukset? Joo. Ei paltaisista nyt tässä kohtaa sen enempää, mutta joo, tosiaan tänään oli mitä sä sanoit, 7 astetta nyt vai mitä? Niin. Joo, tää on siis tosi vilponen ilma.
pientä haukea on ollut tässä liikkeellä, että 3 kappaletta on saanut tällä spinnerbaitilla ja sulla oli yksi tärppi, mutta ei jäänyt kiinni. Ja hyvin silleen on kyllä ollut nihkeetä tää syönti ja tänään on tosiaan selkeästi pienempää kalaa ollut liikkeellä, että eilen ei tullut niin kuin yhtäkään näin pientä, nää on ollut alle 50 senttisiä. Tää siis hieman alan huolestua, koska no huomiseksi on parempaa keliä ennustettu. On tosi huono homma, jos mitan täyttävät kalat on näin tiukassa kuin mitä ne on nyt ollut. Että mut lähdetään nyt siitä, että jos ei tehdä vuosisadan hauki kalastusvideo, niin vedetään tupea avartseissa se vuoden komediavideo, vai mikä se kategoria on. Eikö me siihen pyritä? Vähintään ehdolle. Joo. Tupea vartseissa vuoden komedia ehdolla. Mä nappasen tosta yhden hyvän puikulan vielä, niin saadaan semmoset vedenalaiskuvat sitten kuvituskuviksi, että voidaan fiilistellä niitä sitten. Ai. Milloin mä vuokraan tässä venesauna? Niin venesauna. Mitä se sillä? Tai siis saunalautta. Kappas, enpä meinaatkaan huomata teitä siinä. Niin joo, ei mitään, joo. Niin, saunalautta. Saakohan niitä jostain rannikolta? Miten siistiä sä lähtee jostain kauppatorilta saunalautalla? Vähän liian pieniä merelle. Mistä toi ajatus kumpus sulla? Siitä, että olisi hauskaa. Ei yhtään liittynyt siihen, että täällä on niin kylmä. Täällä on kylmä. No mulla on kylmä. Sormille on vaan kylmä. Se olisi ihan siistiä kalastella sellaiselta ja sitten... Niin. Sitten välillä... Mä oikeesti katsoin, paljon on maksaa vuokrata päiväksi. Sponsorina. Ei niitä kannata itse lähteä vuokraamaan. Kato, mä oon niin... Siis mähän on 0,5 metriä pidempi. Etä oo. Kato nyt. Odota nyt. Mä saan tän takin, niin ei ole, että on 0,5 metriä pidempi. Takki sua pidennä. ollaan tässä tälleen luontevasti, kuin kameraa ei olisikaan. No niin, mites tota... Tuossa vähän pohdittiin noita suunnitelmia. Niin huomenna, kun 9:00 alkaa kisa-aika ja meillä on 10 tuntia... Ai niin, kameraa ei olisikaan. Niin meillä on 10 tuntia kalastusta kisa-aikaan. Pidetään siinä varmaan jonkun näköinen lounastauko jossain vaiheessa, mutta mikä voisi olla hyvä strategia, että millä lähdetään nyt näiden 2 päivän testailujen, niin kuin, mitä sä sanoisit, mikä olisi sun strategia? No varmaan se, mikä meillä oli eilenkin, että pohjoisesta etelään vai niin, etelästä pohjoiseen. Niin, että mennään sinne pohjoiseen ja tavallaan lähdetään valumaan sieltä sitten tänne. Niin. Kun mä ajattelin, että olisiko, jos keli ei ole niin kuin semmoinen niin hemaiseva kuin tänään on tässä ollut, niin mites olisi tämmönen vaihtoehtona vaan, että jos nukutaan pitkään, sanotaan nyt 12:00, sitten lämmitellään siinä saunaa, tehdään ruokaa ja postaillaan IG-kuvia ja sitten siinä sanotaan 5-6 tienoilla tullaan tähän rantaan, tempastaan tosta 20 haukea tosta laiturilta ihan, pistetään savustuslaatikko valmiiksi ja sitten soitetaan veksulle siitä ja pokataan siitä isoin kala ja eniten kaloja, eli 2 pojoa heti ekalta päivältä. Mitäs tämmönen? Me ei tarvi lähteä tuonne järvelle ollenkaan, voidaan vedetä nyt tosta noin. No joo, totta kai. Niin lähdetään sillä, siinä voisi olla meidän suunnitelma varmaan. Joo, ei oikeesti. Mut joo, siis se on varmaan menee siihen, tossa oli niin paljon semmosia hyviä spotteja tuolla, että mä en usko, että meidän kannattaa lähteä tonne minnekään pitkälle. Tässä on niin paljon kolumista tässä niin kuin ihan lähivesillä. Ja nyt tiedetään, että siellä on isoja haukia. Ja nyt täytyy vaan toivoa, että huomenna tulee muutakin kuin vuoden komediapysti tupeavartseista. Mutta joo. Joo. Hyvät fiilikset jäi. Tuliko niitä nyt 3 mulla niitä
pulikoita. Kolme vai? Kolme nippaista. Pulikkaa. Kolme puliveivaria. Tämä ihmeen puliveivari. Mut joo. Ei kai siinä. Kiitoksia kattelemisesta. Näkyllään aukihaasteen parissa. Kesäkuun 13. päivä tulee osa ykkönen. Hyvä elokuva. Älä. Hyvä elokuva. Toi pitää sensoraan. Se ei ole vielä tullut ulos. Se on kyllä ihan hyvä elokuva, vaikka itse sanoinkin. Ei siitä sen enempää. Mitä mä lässytän tässä taas? Tästä tulee kunnon lässytysvideo. No joo. Täytyy editoida peke siitä sitten. Hyvät lässytykset tuli. Kiitoksia katselemisesta. Pistä kanavaa tilaukseen, peukkua, jakoon, kommenttia, kaikkea sitä samaa. Laita uuni päälle. Mä paasaan täällä vielä hetken. Laitakaa, ei kun 170, mä paasaan tässä vielä varmaan varti. Toivottavasti tää kisa tulee menee hyvin. Mua oikeesti kuumattaa ihan pirusti. Tässä voi käydä tosi huonosti tai sit voi käydä tosi hyvin. Jännittää. Se on moro. Voi hitto. Yeah.